Monelle suomalaiselle tämä flow rope tai rope flow, niin tämä on täysin tuntematon juttu. Oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä aloin hyppynaruyrittäjäksi ropeella, niin rope flow ja nämä köydet, niin nämä kiinnosti. Mä rupesin näkemään näitä Instagramin syötteissä ja siitä lähtien me on kasvatettu meidän valikoimaa. Meillä on nyt 7 eri painosta köyttä ja nimenomaan nyt sinne ylävartalolle, hartioille, olkapäille, kiertää kalvosimmille ihan loistavaa liikettä. Monesti tämä menee niin, että kun sulle tulee joku haaste, että sun olkapäät kipeytyy tai sulla on ylävartalo jumissa koko ajan, niin sitten me ruvetaan etsimään niitä keinoja ja semmoisia selviytymismekanismeja siitä pois. Sen sijaan olisi hirmu hyvä ennaltaehkäistä ja tehdä valmiiksi jo olkapäistä liikkuvat ja hakea sinne ylävartaloon selkärangalle sitä liikkuvuutta. Esimerkiksi tällaisen painaman flow ropen kanssa. Tässä mulla on itse asiassa 16 millinen oma suosikki. Ei liian raskas, mutta semmoinen keskipainoinen versio. Tämmöinen ihana keltainen kellertävä, että nämä on myöskin hyvinkin herkullisen värisiä sitten nämä köydet, kun lähdetään oikein kunnolla näitä rakentelemaan. Mutta joo, tämä on siis tämmöinen liikuntamuoto ja tässä kun pyöritellään, tässä on tarkoitus tätä kehon ympäri pyöritellä tätä köyttä, niin kun tätä pyöritellään kehon ympäri, niin meidän olkapäät ja kädet ja ylävarto, varsinkin tuo selkärangan seutu, niin se saa ihan valtavasti semmoista virtaavaa liikettä. Ja se virtaava liike, niin se on tässä se juttu. Eli kun me puhutaan flow-ropeista, niin siinä se nimenomaan se flow, niin se on tämmöinen termi tästä virtauksesta, mikä tässä köyden kanssa saavutetaan. On paljon tuttuja, ketkä ennen salitreeniä niin verryttelee, lämmittelee, varsinkin yläkroppapäivänä, niin tämän kanssa ylävartalo. Mutta sitten itselle on muodostunut semmoinen rutiini, semmoinen 2-3 minuutin päivittäinen rutiini, tehdä tietyt liikkeet, ihan yksinkertaiset. Tässä muun muassa tämä Dragon Roll, niin tämä on semmoinen vakioliike, mikä tulee aina tehtyä itsekin. Niin semmoiset rutiinit rakentaa itselleen ja niin kuin pienikin määrä sitä liikettä tuonne ylävartaloon, niin kyllä sen rupeaa huomaamaan, kun se joka päivä saat sitä liikettä sinne olkapäälle ja varsinkin tuonne selkärangan seudulla. Hei, ei muuta kuin liikkumisen iloa, sitähän tässä tehdään ja ropelta meiltä löytyy näitä flow-ropeja eri painoisia ja eri paksuisia. Ei muuta kuin tsekkailemaan sinne meidän nettisivulle.